Moikka! Ja tässä videossa mä esitän kaikki mun sketsepat. No, mennään suoraan videon pariin. Siis nää jotkut tulee järjestyksessä, mut jotkut ei. Mutta tässä on mun eka. Se on tämmönen. Tää on poika. Mutta tää on siis mun eka. Mutta tää on mun lemppari. On tämmönen, täällä on täppiä. Tääkin on poika. Sitten on tää. Tää on ehkä mun yksi lemppareista. Tää on kans poika. Sitten tulee tämmönen. Tää ei oo niin kiva, mutta ihan ok. Sitten tulee tämmönen. Täällä on hienoja tommosia koristeita tässä. Tuo. Ja tässä on toisella puolella. Ja tääkin on siis poika taas. Ja tää on kans. Tää on mun yksi lemppari. Kun tää on niin hieno tää harja. Ja tää on tyttö. Sitten on tämmönen. Tää on ihan hieno. Mä sain tän kaverilta. Sitten on tämmönen. Tää on poika. Tää ei oo Reis, tää on papo, mutta kai se lasketaan. Sitten on tämmönen. Tää on mun yksi lemppareista. Ja tää on tyttö. Juu. Tää on niin hieno. Tää on kyllä ihan mun suosikki. Ja tää on tyttö. Tääkin on hienoa. Ja tää on tyttö. Sitten tulee tämmönen. Tääkin on ihan ok. Tää on ihan hienon väri. Ja tää on mun uusin. Ja tää on poika. Ja nyt mä näytän kaikki varsat. Tässä on mun eka varsa. Tää on kans kaverisynttäreiltä. Ja no, ei mua muuta tästä, tää on vaan ihan hieno. Tää. Tää on tän. Tuli samassa setissä, eli tääkin on papo. Tämmönen. Tää on mun Celeste-lampusta, niin tää on ihan mun lemppari varsa. Ja tässä on mun uusin varsa. Tääkin hieno. Mutta joo, tässä oli nää kaikki ja kertokaa mitä te haluatte nähdä. Mutta ehkä ensi videossa mä näytän vaikka erilaisia satuloita tai loimia. Mutta joo, kiitti katsojille ja muistakaa tilata mun kanavaa ja tykätkää ja kommentoikaa. Moikka!